LämpöS:n maalämpöpumpuissa käytetään S-Control-ohjausjärjestelmää. Sen avulla voidaan ohjata maaenergiajärjestelmän toimintaa niin lämmityksen, lämpimän käyttöveden tuottamisen kuin jäähdyttämisenkin osalta. S-Controlin etäkäyttö mahdollistaa järjestelmän käytön ja valvonnan etäyhteyksien avulla. S-Control-ohjausjärjestelmä voidaan kytkeä internettiin langattoman tai kiinteän verkon kautta sekä 3G-yhteyden avulla. Kun S-Control kytketään internettiin, kerätään laitteen käyttö- ja mittaustiedot LämpöS:n pilvipalvelimelle. Etäohjauksen etusivulta www.scontrol.fi päästään pikatoimintojen avulla tärkeimmin maaenergiajärjestelmän asetuksiin. Huoneen lämpötilan muutostoiminnolla pystytään muuttamaan sisätilojen lämpötilaa. Jos lämpöpumppuun on kytketty sisätiloissa oleva lämpötila-anturi, voidaan toiminnolla asettaa haluttu huoneen lämpötila. Jos lämmitysjärjestelmään ei ole kytketty lämpötila-anturia, voidaan toiminnolla muuttaa lämmityspiirin lämpötilaa 3 celsiusastetta suuntaansa. Kotona poissatoiminto mahdollistaa lämpötilan asetusten muuttamisen vaikkapa loman ajaksi. Poissatoiminnolla huoneen lämpötilaa voidaan laskea energiankulutuksen pienentämiseksi. Ohjaukseen merkitään myös paluuaika, jolloin järjestelmä palaa kotona tilaan ja lämpötila palautuu automaattisesti normaaliksi. Käyttöveden tehostustoiminnon avulla voi varautua esimerkiksi saunailtaan, jolloin lämmintä käyttövettä kuluu normaalia enemmän. Kun käyttöveden tehostus kytketään max-tilaan, määritellään myös aika, miten kauan varaajan lämpötilaa pidetään mahdollisimman korkealla. Kun aika on kulunut loppuun, järjestelmä palaa automaattisesti normaaliin ekotilaan. Ajastustoiminnolla voidaan ajastaa varaajan ja lämmönjakopiirien lämpötiloja eri vuorokauden aikoina ja viikonpäivinä. Esimerkiksi varaajan lämpötilaa voidaan laskea öiden tai työpäivien ajaksi energian säästämiseksi, kun asunnossa voidaan pitää normaalia pienempää lämpöä. S-Controlin päävalikosta päästään säätämään kaikkia maaenergiajärjestelmän ominaisuuksia, kuten säätökäyrien, varaajan, lisälaitteiden ja kesätoimintojen asetuksia. Päävalikon kautta päästään myös tarkastelemaan laitteella mahdollisesti esiintyneitä vikatilanteita. Lisäksi päävalikosta voidaan tarkastella maaenergiajärjestelmän mittaustuloksia. 7-pisteisellä säätökäyrällä ohjataan tarvittaessa 3 lämmönjakopiiriä. Säätökäyrä määrittelee ulkolämpötilan perusteella, miten kuumaa vettä lämmityskiertoon ohjataan. Säätöä voidaan hienosäätää ajastustoimintojen ja kotona poissatoiminnon avulla. Trenditoiminnon avulla voidaan tarkastella maaenergiajärjestelmän mittausarvoja graafisessa muodossa pitkällä aikavälillä sekä eri tekijöiden vaikutusta toisiinsa. Trendiin valitaan tarkastelujakso sekä halutut mittaustulokset, kuten varaajan lämpötilat ja ulkolämpötila. Trendi voidaan esittää myös taulukkomuodossa ja se voidaan tallentaa PDF-nä myöhempää tarkastelua varten.